Nyt tehdään takoja, jotka vie jalat alta. Mä maistan näitä Apetinan snack mango chili juustokuutioita. Aivan loistava tuote. Ja niistähän mä inspiroiduin. Tehdä mango salsa, siihen paistaa lohta ja mahtava tako siitä. Nyt aloitetaan tekemään meidän salsa maustumaa, koska se on todella tärkeä tässä meidän annoksessa. Mulla on vähän mangoa, mulla on limeä ja mulla on korianteria. Näistä se syntyy semmonen makujen harmonia, mikä oikein kihelmöi tuolla suussa. Tää käy aivan tällaisena, tai vaikka salatissa tai grillissä. Kokeile omaa suosikki. Moikka! Täältä tulee mies ja paistinpannu, koska kohta paistetaan lohta, eli nyt heti. Mä haluan paistaa tämän lohen, tämä ikään kuin lihapuoli ensin, että mä saan siihen niin kuin rapeen, kauniin pinnan. Ja se on aluksi hyvä, että se pannu on kuuma, niin se sulkee kaikki tuosta noi kanavat ja saat rapeen pinnan. Se on noin 1,5–2 minuuttia tuossa kuumalla pannulla, tulee kaunis väri, mä tsekkaan miltä näyttää ja sitten mä käännän ton. Mä lasken täältä lämmöt tonne puoleen äskeisestä, niin annetaan nyt sen tuossa ehkä 3 minuuttia olla sitten tältä puolen, niin se menee se lämpö läpi ja sitten siinä on täydellinen kypsyys. Lohet tuossa lepäilee pikku lämmöllä paistinpannulla, niin mä naputtelen tässä, kuulkaa, loput lisurit sitten valmiiksi. Tikko tikko, arriva! Kohta syödään tako. Tikko tako! Pohjalle tako, sen jälkeen tulee ranskan kerma, punakaalta, lohta. Sen jälkeen laitetaan Apetina salsa, pikkusen punaista chiliä ja korianteria. Se on siinä. Nautitaan! Ja oman maun mukaan voit lisätä sinne salsa verdeä ja sitten limeen mehua. Ne kyllä toimii. Hei! Katso koko resepti osoitteesta kruoka.fi.